Tiistaina tovin liikkuneet huhut saivat vahvistuksen, kun Oulun Kärpät tiedotti hyökkäjä Ben Tarriffin ja seuran Deiden Erkanevan kesken kauden. Aloitesopimuksen purkuun tuli kanadalaishyökkäjältä. Olemme keskustelleet Benin kanssa pidemmän aikaa tilanteesta ja seurana koemme tämän parhaaksi ratkaisuksi molempien osapuolien kannalta. Menetämme hyvän pelaajan, mutta samalla meillä on mahdollisuus rakentaa tasapainoisempaa joukkuetta nyt ja tulevaisuudessa, kommentoi Kärppien urheilujohtaja Kimmo Kapanen tiedotteessa. 25-vuotias Tardif saapui Kärppiin kaudeksi 24-25. Viime kaudella hyökkäjä takoi 60 ottelussa tehot 17+28. Kuluvalla kaudella hän ehti pelata 20 ottelua, joissa syntyy 10 maalia ja 4 syöttöpistettä. Tardif erottui erityisesti erinomaisella luistelullaan ja korkealla työmoraalillaan. Hänet nähtiin niin yli- kuin alivoimallakin taitava ja monikäyttöinen pelaaja, jonka tekeminen näkyy kentän molemmissa päissä. Emil Erholzin kanssa joukkueen parhaan maalintekijän titteleen jakanut Tardif oli tärkeä palanen Kärppien hyökkäystä. Silti ratkaisu hänen lähtemisestään vaikuttaa oikealta, varsinkin kun Kärpät sai tuntuvan korvauksen kanadalaisesta. Tardifin halua lähteä seurasta on vaikea moittia. Umpisurkea viime kausi ja vaikea startti tähän vuoteen ovat varmasti nakertaneet menestysnälkäisen pelaajan motivaatiota. Jos lisäksi valmennuksen kanssa on ollut erimielisyyksiä, on päätös ymmärrettävä. Puhujen mukaan Tardifin ja valmennuksen väliä hirsi useampi asia, joista yksi oli kanadalaisen ylipitkät vaihdot. Motivoitumaton tähtipelaaja olisi pidemmän päälle ollut enemmän rasite kuin vahvuus. Silti top 3 hyökkäjän menettäminen kesken kauden on kova pala, etenkin kannattajille. Fakta on kuitenkin selvä, Kärpät tarvitsee nyt korvaajan. Ykköstoimena lienee kakkosentterin mitat täyttää vahvistus, joka ei korvaisi Tardifia 1-1, mutta olisi juuri sitä, mitä Kärpät tällä hetkellä kaipaa. Patrick Virta on välttävä sentteri, josta saataisiin enemmän irti laidassa. Tästä näkökulmasta mitat täyttävän kakkosentterin löytyminen olisi todellinen jättipotti. Tardifin lähdöstä huolimatta Kärpillä kuitenkin edelleen menestykseen riittävä hyökkäysviisikko. Aku Rätö, Roni Hirvonen, Matias Kanter, Patrick Virta ja Emil Erholz ovat liigan mittapuulla huippupelaajia. Jos tähän nippuun saataisiin vielä se kauan kaivattu sentteri, olisi hyökkäysosasto paperilla kunnossa. Pian Tardifin lähdön jälkeen Kärpät tiedotti Julius Hermosen palusta Ouluun. Hermonen ja viime kauden jälkeen ilman jatkosopimusta, vaikka latoi uransa kovimman maalisaaliin liigassa, 11 osumaa. Nopeajalkainen kärppäkasvatti ehti esiintyä tällä kaudella Ilveksen riveissä 14 ottelun verran tehoilla 1+1, mutta jäi ilman sopimusta testijaksonsa jälkeen. Hermosen hankinta ei todennäköisesti ollut hätiköityä reagointia Tardifin lähtöön, vaan pidempään suunniteltu ratkaisu. Hän tuo joukkoiseen luisteluvoimaa, energiaa ja ennen kaikkea asennetta, juuri niitä elementtejä, joita Kärpät tällä hetkellä tarvitsee. Tästä kulmasta katsottuna Hermosen paluu oli oiva peliliike seurajohdolta. Seuraavaksi jäädään odottamaan, minkälainen kala Kapasen katiskaan tarttuu seuraavaksi. Selvää on, että Kärpät tarvitsee kipeästi sentteriä,